ja hyvää lokakuista päivää. Tervetuloa uuden videon pariin. Ajatus on mennä nyt sitten taas isommalla porukalla Haukiputaalle päin. Ja meillä on siellä vähän makkaranpaistoa ja sitten on ajatus, että Kaasarilta saatiin koeajopyöriä tälle meidän porukalle ja saadaan niitä vähän koeajaa siinä ja sen jälkeen sitten vapaata ajelua siellä sun täällä, niin oikein mukava päivä tulossa. Kovat vesisateet oli tuossa yöllä, mutta nythän tuo näyttää, että aurinko alkaa paistamaan. Selkeästi kylmempi päivä kuin mitä on ollut aikaisemmin. Mutta eiköhän tässä pärjätä kuitenkin. Mutta ei mitään, mä en nyt tästä siirtymästä ottaa paljonkaan videonpätkää. Kaikki tän tietää jo ihan perussetti Sanginjoelle ja sieltä raitotietä sitten Haukiputaalle, niin siinä ei ole paljon kuvattavaa. Mutta otetaan sitten, kun päästään perille, niin enemmän. Sitten lähdettiin käymään tuolla Kaasari kauppalla. Bike and Fix näyttää olevan Google Mapsissa vielä nimi, mutta kaasari.fi löytyy netistä, niin mennään hakemaan koeajopyörät tuohon näytille ja sen jälkeen alkaa makkaranpaisto ja muu ajelu mukavasti, niin kyllä kelpaa. Panna vähän polttoainetta. Miten tuossa muuten? Puoli tankkia, kyllä se riittää. Puoli tankkia? Joo. Millä pääsee? Täällä on sitten tuo tästä nopeasti. Joo. Offroadilla? Joo, ei oo mitään. Joo. Pannapa tähän vähän bensaa, niin joo. Vähän kanisteria. Joo. Ootko ennen ajanut tuommosella? Ei. No, mutta jännä just sen takia kiva päästä koittamaan. Niinpä. Heti kun pisti käytiin, niin kato heti tää ihan erilainen semmonen, niin no nyt on voimaa alle. Tärrähtää koko pyörä hyvin. Kyllä mulle on varmasti voimaa. Tuolla mä oon ajellut useamman kerran. Tuo on kyllä hyvä. Häh? Mä en oo testannut. Joo, tuo on kyllä hyvä pyörä. Ei, tuosta vasta kyllä mikko heti. Ainakin mitä on lukenut, niin kyllä pitää sitten olla. Kyllä mä oon tällä kyllä ajanut niin monella paikassa. Tähän me aletaan vaihtaa tuohon. Sehän on. Jaahas. Motokutsi alla. Ei oo ennen tullut tällaisella ajettua. Mielenkiinnolla odotan mitä tää tuo tullessa. Mutta on tasaista kyytiä ainakin, tuntuu että herranjestas. Valot vilkkuu tuossa mittaristossa heti, että väliin vapaan osasin pistää ainakin. No on kyllä ihan hauskan tuntuinen pyörä. Tämähän näissä hommissa on aina mukavinta, kun pääsee uusikin pyöriä koittamaan ja sitten on tosiaan tollasia myyjiäkin vielä, jotka luottaa meidän ammattitaitoon ja osaamiseen sen verran, että uskaltaa näitä pyöriä meille antaa koeajettavaksi. Paikalla oli kyllä mukavasti porukkaa. Meitä oli varmaan yhteensä, oliko siinä joku laskinta 14 pyörää vai oliko jopa 17 pyörää parhaimmillaan siinä käymässä pyörähtämässä, niin tosi hieno juttu, että oli niinkin innokasta porukkaa mukana. Hauskan tuntunen kyllä on epätasainen jotenkin. Mut sit kun ajaa, niin ei se sitten taas enää. Ei olekaan. Sitten on ihan tasan. Joo, niin on. No pistä kypärä päähän, niin mennään ajamaan. Pikku lenkki. Mennään. Mennään. Ottaa sä tuohon. Mä voin ottaa tuon.
Niin. Siitä kaikki pyörät on ajettu, niin kaikki muukin uskaltaa lähteä ajamaan. Niin. No niin. Muuttukin suunnitelma. Tässä oli äsken ajatus mulla lähteä tuolla Tuorekilaa käymään, mutta nythän mulla onkin tässä Kove 800 alla ja sisäänajo menossa ja ei kuulemma yli 6000 saa kierrättää vielä, niin täällä on nyt 400 ajettu. 1000 kilometriä on sisäänajoaika. Melko ketterän oloinen. Tästä on nyt selkeästi kyllä tuulilasi otettu kokonaan pois, että onkohan häirinnyt sitten ajoa. Tää on sitten tosiaan mulle tulos kans. Tossa vähän sovittiin, että koetaan tätä sitten vähän tarkemmin, kun tulee toi tonnihuolto täyteen ja katsotaan sitten mikä keli on. Meneekö kevääseen, että pääsee kunnolla ajamaan vai onko tää tässä jo hyvä vai mitä tehdään. Mutta tälleen ensituntumathan tässä on hyvät ja jumat suikkeli. No tää aina mulla vähän tää seisalta ajo mikä tahansa pyörä vakiona, niin se on vähän näin, että pitäisi olla vähän madallettu tapit, niin saisi vähän parempaa asentoa. Mutta 450 koveen verrattuna niin huomattavasti taas sit semmonen niinku sivistyneemmän oloinen. Mutta varmasti ihan yhtä kykenevä kuitenkin. Offroad-moodissa Tuorekki. On nättiä, on nättiä. Kyllä Tuorekki on yksi omista suosikeista ehdottomasti. Mun täytyy sanoa, että mä oon tästä joka kerta mä oon tällä ajanut, niin mä oon kyllä tykännyt. Ei oo niinku oikeesti. Ja tässä on niinku silleen oma niinku ajoasento on mun mielestä niinku oma maku tosi hyvä. Mä tykkään tästä Tuorekista ihan älyttömästi. Tässähän on tietenkin jonkunlainen oma vastuu, että ei ihan heti viitti oi, selkään löi hyvin. Pitäis. Oli sen verran juurakkoa tossa noin. Ihan hirveästi testaamaan tätä motokutsia nyt sitten. Tässä oli sen verran paljon porukkaa meillä paikalla, mutta pääsin testaamaan sitten Kovea ja Aprilia ja näin poispäin. Ja nyt sitten tätä tosi hiljainen pyörä. Kyllä tuo Cardani on ihan hiljainen verrattuna ketjuihin tietenkin. Paljon porukka tätä kehuu kyllä tossa, että tätäkin pyörää just semmoiseksi matka-ajoksi, jos
ei tarvitse pelätä sitten kuitenkaan tota soraa, jos sitä sattuu tulemaan. Tosiaan suur kiitos Kaasarille siitä, että lainas meille näitä pyöriä ja saatiin niitä tuolla testata rauhassa ja oikeissa maasto-olosuhteissa, niin sehän on aina mukava. Jaahas, oma pyörä alla, niin taas on mukava lähteä ajelemaan. Katsotaan mistä päästään menemään. Tostahan se näyttäisi vaikka lähtevä tommonen metsätie. Vittu, että paistaa kyllä silmää ihan suoraan. Ei näin. Vemppaosasto helppoja patikkoja. Ei yhtään mitään. Tuolla näyttää paremmin. Onpa kyllä hankala, kun paistaa niin paljon aurinkosilmää, että ei meinaa mitään nähdä. Ihan törkeästi tulee kyllä suoraan silmään. Jaha, siellä on jollain auto jäänyt. Niin sanotusti. Niin sanotusti palovaiheeseen. Ehkä. Oho.
Tuli kivi eteen. Ei nousi jalka yli. Tää pistettiin tälleen päin tähän, että ei pääse lähtemään. Aika pehmeä oloinen keula. En minä pysy pystyssä yhtään matka. On tämä. En tiedä. On ihan törkeen pehmeä tuo keula. En tiedä. Tää on kyllä melkoinen vehje. Ihan mahoton vehje. Tää on ihan ihmeellinen. Kolmosta sisään. Joo. Troneo, hei siinä se ontaa! Nyt se lähti! Oli muuten lähellä. Oli lähellä. Tää on ihan suhteellisen jyrkkä. Hienosti meni. Sinne meni. Mahtava. On se perhanan jyrkkä. Kova jätkä. Ai lähti heti. Ai saatana, pyörätti nilikkaa! Otetaanpa tämä vielä hidastuksena, koska tässä on hyvä huomata tuo noin, miten tässä käy. Elikkä kun tullaan tuohon nousun alkuun, niin jousitus menee pohjaan ja jalka osuu tuohon soraseinämään. Ja siinä se pohjeluu murtuu sitten, kun jalka lähtee lepattamaan tonne sivuun. Eli hirveän huono tuuri tuossa noin, että tuossa nousussa se osui tuo jalka tuo hiekkaa ja siitä se lähti. Harmi homma. Joo, vähän kävi huonosti nyt tässä hommassa. Yksi polvi meni ja tuolta tuleekin ambulanssi juuri hakemaan kuskia pois. Siinä alussa tosiaan niin oli vissiin kivi tai joku mihin asui jalka ja sitten lähti. Mutta ei siinä nyt onneksi sen pahempi. Ei nyt oteta riskiä, lähdetään itekään tuosta sitten kekkailemaan. No nyt olisi ambulanssi tietenkin paikalla valmiiksi, niin siinä mielessä hyvä. Kuski saatiin kyytiin ja peukku tuli, sehän on jo puoli voittoa. Se on hyvä homma.
kyllä hyvä reitti tämäkään, jos jo meidän jalkapotilaita tuolla voi. Niin. Pistetään tosta poikki kohta, niin lähdetään ajelemaan kotia kohti ja ollaan tyytyväisiä, että selvittiin hengissä tästäkin päivästä. Aina ikävä, kun sattuu noita vahinkoja, mutta se on osa motorsporttia. Jaahas, ja se on aika päätellä tämä video tähän näin. Kiitos seurasta, kiitos kun katsoit videot. Ei mitään muuta kuin kanavaa tilaukseen, jos et ole jo tilannut. Se on morjens. Ja hiekkatiet seikkailu kutsuu KTM 690 RJ, alamaa värisee. Kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailun täällä. Tuuli kasvoja hyväilee, vapaus huuma ja soratie seikkailun johtaa. Ei esteet pysäytä matkaa.